oraat uusara perjantai paskaa, jossa maistellaan taas ihmeellisiä makuihdistelmia, eli tällä kertaa maustettu rahka, päärinen kinuski, Valion Eila meininkei. Omat odotukset tästä on kohtuullisen korkea, ainakin se valkosuklaa lime vastaava on tosi hyvä. Tosi kohtuullisen makia. Katsotaan, mitä tää maistuu. Elikkä ulkonäkö ei yllätä, tää on vaalea. Ihan. Ja se on juurikin sitä, mitä se lupaa, että se on päivän kinuski. Ja päärinen näyttää olevan enemmän palona ja nesteenä. Tai se on se niinku mehuna siellä. Ja toi kinuski on tosi mieto. Ostasin kyllä uudestaan, suosittelen.